No niin, tervetuloa tänne Lindrutin puutarhat, tai oikeastaan Deliverde puutarhat Oy:hyn. Ja tota, meillä on tässä iso laajennus valmistumassa. Tänne tulee salatteja ja yrttejä viljelykseen. Ja huoneessa meillä on nyt tällä hetkellä kaikki toistaiseksi meidän olevat yrtit. Ja lajikkeja on aika monta eri, niin kuin huomaa. Mutta tästäkin siirtyy osa sitten tuonne uuteen laajennukseen. Muiden yrittäjien määrä sitten nostetaan tässä huoneessa. Joo, tässä huoneessa on tosiaan tämä salaatti tämmöisessä salasviljelyssä, ja tämä on ollut tässä näin alusta saakka, eli vuodesta 2012. Ja tota, se tapahtuu niin, että täällä pääsi taimet istutaan näihin istutuslevyihin, ja sitten sen jälkeen niitä lähdetään työntämään tuonne toiseen päähän. Ja tuossa kolmanneksen kohdalla, kun ne halutaan kolmasosassa, niin sitten se tapahtuu harvennukseen. Niistään puolet harvempaa tiheyteen saadaan niille enemmän kasvutilaa, ja sen jälkeen niitä sitten työnnellään tuonne toiseen päähän, mistä leikataan valmista salaattia. Ja se kestää tämä salaatin kierto tässä vähän lajikkeesta riippuen 4-5 viikkoa tässä altassa. Ja sitä edeltää sitten taimikasvatus, mikä on noin 3-4 viikkoa.